Abe tässä hei. Alabaman parasta nyrkkeilytoimittajaa Mikko Marttista tuossa lueskelin. Mikko, tuo Mississippin hurjin mies, niin haukku saksalaista nyrkkeilyyleisöä tyhmäksi ja tietämättömäksi. No, viime viikon lopun Povetkin Jagajev-ottelussa, niin hyvä olisi ollut 3000 maksanutta asiakasta ja loput Wilfred Sauerlandin kavereita. Täällä jäi 4000 ihmistä paikan päällä. Sen sijaan Vitali Klitschko Adamek-matsiin on nyt, vaikka aikaakin on vielä otteluun myyty, jo yli 41 000 lippua. Kenties tuo ostokäyttäytyminen kertoo jotain saksalaisnyrkkeilyyleisön älykkyydestä. Vai mitä, Mikko? Adieu.